Mauno, mikä tota, sulla oli siinä joku tommonen poski? Joo. Näytäpä vähän sitä. Kenelle sopisi levykanteen? Siikin uusi levykansi. Shokkaa hirteeni! Ei, ei, vasikan kieli on erittäin hyvä. Mulla tuli vähän sellainen olo, että olisi niinku ollut kielisuunnitelmassa jonkun kanssa. Kenen kanssa? Sä oot ottanut vissiin kokea oikein kielisuunnitelmaa. Ei, ei. No joo, no en mä tiedä. Mistä sä tiedät, miltä mun kielisuunnitelma tulee? Ai mistäkö? Mistä sä tiedät, miltä mun kielisuunnitelma tulee? Älkää kertoo, kun teidän normit kielisuunnitelma. Ei, mistä mä tiedän. Ei. Näytä mulle oikein kielisuunnitelma. Kuinka paljon sä oikeesti haluat? No naa. No. Se on kuitenkin, että Kat istuu vierekkäin puilla. Cut.